Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Niin myös Joosef lähti Galileasta ja meni verollepanoa varten Betlehemiin, Daavidin kaupunkiin. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Tuli Marian synnyttämisen aika. Heille ei kuitenkaan löytynyt tilaa majatalosta, vaan he joutuivat yöpymään eläinten joukossa. Maria synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen. Lähistöllä oli paimenia ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli. Enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille ilosanoman koko kansalle. Tänään on teille Betlehemissä syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Kaukana idässä tietäjät näkivät taivaalle nousseen tähden ja lähtivät seuraamaan sitä. Missä on se juutalaisten kuningas, joka on nyt syntynyt? Me näimme hänen tähtensä nousevan taivaalle ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme, he kyselivät. Kun tähti tuli sen paikan yläpuolelle, missä lapsi oli, se pysähtyi. Heidät valtasi suuri ilo. He menivät sisään ja näkivät lapsen ja hänen äitinsä Marian. Paimenet kertoivat, mitä heille oli lapsesta sanottu, ja tietäjät kumarsivat lasta maahan heittäytyen ja antoivat hänelle kalliita lahjoja. Kaunis, kirkas luojan taivaan.